Godin! Ja tervetuloa Fishing the Parent Sea-pelin pariin. Tää pelihän tuli tosiaan pihalla jo helmikuussa 2018, eli reipas vuosi sitten, mutta mä en oo tästä päässyt puusta niin sanotusti pitkälle, eli aika vähän on siis tullut pelailtua tätä peliä. Mut nyt kuitenkin ajattelin, että voisin pelata ja vähän nauhoittaa näistä pätkiäkin. Ja hommahan lähtee siitä, että keksitään hahmolle nimi. Tää voisi olla vaikka Klaus Fisherman. Se on hyvä. Aloita harjoituksella, aloita Hammerfestistä. Mä oon sen verran kova jätkä, mä pärjään ilman sitä harjoitustakin. No niin. Sitten, mitäs tässä niinku... Joo, haluan telakoitua. Ai niin, joo. Ei voinut mitään tehdä, ellei ensin telakoiduttuna. Tää musiikki on kyllä vähän turhan kovalla. Mistäs mä saan... Olisikohan toi nyt vähän parempi. Helvetin kovalla oli. Mut joo, niin. Mitäs mun piti käyttää, että pitäskään tässä tehdä? En mä tarvii noita, kun... Enkä mä halua uutta venettäkään vielä, kun mä haluan... Niitä. Täältä. Näitä siimoja. 250 metriä. Mitäs noin maksaa? 20 000 kruunua mulla on just tasan sen verran. Okei, eli en todellakaan osta vielä. Tässä on vähän kalojen perushintaa. Ja 10 kruunua. Kilolta olisi turska, puna-ahven olisi 11. Tuo 15... Kattelen tuonne ylös siis, että päivämäärää 15.8. Eli kesäheinä, eli 15. elokuuta. Ai niin, tässä oli logikirjakin näkee, että mistä sä oot saanut saaliin. Tää oli muistaakseni aivan helvetin kiva peli, kaiken kaikkiaan. Mut mä halusin katsoa, että puna-ahventa, milloin sitä esiintyy. Elokuusta joulukuuhun. Ui nais, nice. Elikkä nyt voi kalastaa sitä, selvä. Ei logikirja, mennään takaisin tonne wikiin, otetaan se puna-ahve. Mikä syö parhaiten? Toi katkarapu ei oo oikee, eikä grilli. Grilli on todella hyvä. Ja, joo. Elikkä mä täytetään meidän siimat sitten grillillä. Mielenkiintoinen sana. Tarkoittaako toi nyt sitten niitä vastuksilla tai hiilillä toimivia grillejä vai sitten ihan grillejä, mitä muun muassa valaat syövät, niin mä oon helvetisti. Mutta joo, otetaan tosta kalatori. Täytetään meidän nämä. Onks toi nyt sitten makrilli? Tuolla grilli. No niin. Ensimmäinen täytty grillillä ja toinen ja. No right, sit lähdetään kattoo kui äijän käy. Hauska tää pieni putkuti. Rut vaan kuuluu. Joo. Pannaan täydet. Täys veto niin sanotusti päälle. Mennään nyt 8 solmua nyt. Mä en tiedä kuinka kovaa tää alku, tai siis tää ensimmäinen prutkutin toimii. Tiedän vaan, tai äsken kun katsoin tuolta, niin
Laiturista voi ostaa uusia veneitä, niin mä oon pirusti. M-stä toimii mappi, jep. Sitten me halutaan saada toi puna-ahven. Joo, kyllä täällä on ihan hyviä paikkoja. Mä haluun... Ai niin, tässä pystyy fast travelaakin, kyllä. Mennään tuonne ja siitä sitten tonne. Näin mukavasti tullaan meidän syöttipaikalle, kyllä. Ja nyt sitten näin. Piti heittää toi siima veteen ja sitten lähdetään vetelemaan eteenpäin niin, että se kaikki 25 metriä on tuolla vedessä. Okei, siinä meni ensimmäinen. Sitten tota toinen paikka, mennään vaikka tuonne. Ja lyödään siitäkin siima veteen. Tässä on muuten todella kaunis grafiikka. Mä tykkään tästä. Toisaalta kaikki. Tänään ei voi sanoa kaikki, mutta hyvin pitkälti paljon pelejä, jotka on yli 2016. Tai siis kaikki yli. Tähän helvettiä nyt taas. Siis kaikki jälkeen 2016-2015 pelit, niin on nähnyt tosi paljon hyvä grafiikkaisia peliä. Näihin on panostettu nykyään niin maan pirusti, että tota noin, en ihmettele yhtä, että pelien myynti on ymmärtääkseni räjähtänyt käsiin. Miksi ei jos, koska jos tämmöisiä grafiikkapelejä, hyvä grafiikkaisia pelejä tulee paljon markkinoille, niin miksei. Ai niin, tässä oli tää aikajanakin. Tää hitto, kun mä muistan yhtään, että kuinka kauan noitten piti. Oli kai se kuin parikymmentä tuntia. Voi olla, mä muistan ihan päin Venäjää, mutta kato taas. Mikä se oli? Pitkä siima kalastus. Pitkä siima pitäisi olla vedessä vähintään 4 tuntia. Okei. Okay. Paras aika nostaa pitkä siimaa silloin, kun se on ollut vedessä 18-24 tuntia. Okei. Okay. Eli perhana, kun ei tullut katsottu sitä aikaa kauan tänne mini fast travellaan, että kuinka monta tuntia tuolta. Kuinka monta tuntia tuolta yläkulmasta meni, mutta ei se mitään, ehkä mä pärjään tän kanssa. Hetkinen, mulla on toi valoheitin päällä, N-stä lähtee se. Vedetään sit tohon telakoitumista, katsotaan nopeasti, että okei, 6 tuntia on nyt mennyt. Jos oli 12-24kö se oli. Juu, haluan. Sitten ohitetaan aikaa. Se oli 6 tuntia. Tuossa tulisi 15 tuntia. Mun täytyy ihan uudestaan oikein katsoa, mikä se nyt oli se. 18-24, jep, okei. Okay. Ja se oli nyt 6 tuntia, eli tuosta tulisi 15, 16, 17. Otetaan 10 tuntia, ohitetaan aikaa. Kyllä. Haluan lähteä, kyllä. Ja nyt kun me fast traveletaan tonne meidän siimoille, niin oletan, että tota noin, niin ne on ollut tarpeeksi pitkään lillunut tuolla vedessä, jotta sinne olisi erittäin paljon puna-ahvenia tullut meille. Jotta saadaan lisää rahaa, jotta saadaan mahdollisesti uusia siimoja. Ehkä joskus uusi venekin jopa. Niin edelleen, niin edelleen. Mitä helvettiä? Meni. Jaha. Tää jotain roskia tulee mun tielle. Mulla oli hyvä meininki menossa, niin täällä on jotain tämmösiä. No, jotain Suströmmingin peltipurkkeja. No nyt oli kuin anyways, niin on se nyt kumma. No niin, mitäs tää toimii? Mun täytyy oikein nyt miettiä. Joo, V-stä tultiin tähän. Lopeta ajaminen on F. Selvä. Meni alakertaa. Aha, tää on vähän niinku vissiin taukotila. Täällä on uunit ja kaikki. Ei tästä enää puutu oikeastaan kuin sauna ja suihku. Joo, mä muistin meinaa, että tätä voi ajaa myöskin näin. Kyllä. Sitten. Aha, tossa tommo siima näkyykin.
rutkutellaan sinne ja nostetaan meidän siimat ylös. Katsotaan kui. Mikä on Pietarin kala saalis, vai onko se ahti? Ahti taitaa olla itse asiassa sillimerkki. Niin. Katsotaan kuinka paljon ahtia on meidän antanut saalista tässä kuluneen. Mitä tästä olisi nyt mennyt? Ehkä 18 tuntia just, tai ylikin. Joo, tää oli muistaakseni aika tarkkaa puuhaa. Miten tähän asettu tähän? Miten tähän asettu tähän tota noin, niin näitten poijujen viereen, jotta sen saa nostettua? Mä muistan silloin, kun tää peli tuli ja mä pelasin tätä, niin mä lautan, että mä kiroilin tän kanssa. Tää oli yllättävän vaikea silloin. Katsotaan onnistuuko nyt. Muistaakseni tän rinkulan sisään piti saada to just näin. Nosta välineet, kyllä, kyllä. Jep, ja sitten tässä, ui, piti just täydellisesti napauttaa oikeassa kohtaa, niin se antoi sulle noita bonuksia, niin se nostattaa tätä kalan painoa muistaakseni tai jotain. Ja näyttäisi nyt tätä punahaventakin tulevan suorastaan mainiosti. Tässä on vaan nyt semmonen pieni ongelma, että täällä on 15 kalaa, mä nostan nämä kaikki, ja mun tää kalalaatikko todennäköisesti ei vedä edes näitä kaikkia, niin mulla jää tonne tota noin toi toinen siima. Mietin, että jos mä käyn perkaan nää, käyn myymässä nämä, käyn hakea sen toisen siiman, niin kerkeekö se lilluu sitä liian kauan siellä vedessä? Sehän nyt ei oo tosiaan mikään tarkoitus, että heti ensimmäinen reissu menisi ihan päin persettä. Jeesus, kun nousee hyvin kala. Aivan mainiot. Ei tässä ole enää mitään järkeä, mutta mä saan vissiin 50%. Kato nyt, noin kalat jo lentää tuossa laatikot huit helvettiin. Jopa joo. Tää on varmaan täynnä heti ensimmäisen tota no niin, kievän jälkeen. Miksi tää heiluu tää mun vene tällä? Ilmeisesti aallot heittelee mua ihan mitä sattuu. Ups. Nonni. Ai ei edes tullut täyteen. Mitä hittoa? Okei. Haluatko perata kalan? Joo, haluan. Perkaamaton perattu. Aloita, joo. Ai niin, tää meni tälleen. No onpa hienosti perattu taas. Niin, just 2,5 tähteä. Okei, no. Mut se ei ollut niin vakava. Mä haluan tänne. Tää tulee. Miks tää tekee näin? Aha, se taas mennä koko kalaste päin helvettiin. Hieno homma. No ne, nyt tää jotenkin sujuu. En näe mitään 5 tähteä tietysti tuu, mutta miksi tää tekee tälle? Mitä mä teen niinku väärin tässä? En tiedä. No, ehkä mä sit vedän liian nopeasti. Tai liian hitaasti, en tiedä. Se varmaan selvii tässä. Tässä pienen ajan kuluessa, että mitenhän toi niinku kuuluisi tehdä. Ei mä tota halunnut kuin mappia. Sitten rutkutellaan eteenpäin. Mulla vissiin painaa tää pikkuna botski sen verran paljon, että kestää ihan sikana kiihtyy. Edes sinne 5 solmuun, saati 8 solmuun. Mut ei se mitään. Ei kai meillä tässä valmiissa vitteen maailmassa ole mihinkään kiire. Joo, lähestytään tätä seuraavaa pitkä siimaa. Ymmärtääkseni nämä oli pitkiä siimoja, voi olla, että ei oo. Täytyy katsoa, kun pääsee takaisin tonne satamaan, että millä nimellä nämä toimivat. Mun mielestä nämä on nimenomaan pitkä siimoja. Ja tota, katsotaan paljon näistä saa, kun nämä on myyty, niin paljon näistä saa, mitä me voidaan ostaa tai mahdollisesti tehdä, ja sitten varmaan laitetaan homma purkkiin. Täydellistä suorasta. Haluan nostaa. Ja puunaahvehan se sieltä nousi. Mainiota.
nousee lisää. Tämähän oli just tällä hetkellä kaikista arvokkainta. Joten tämähän passaa. Jesus, mitkä aallot muuta. Mä en tiedä, kerkesittekö huomaan, mutta tuolla taustalla, niin kyllä on aikamoiset. Aikamoiset aallot on, että jos tuohon löysi nyt Viking Line tai Silja Line, niin siellä voisi olla tuopit helisemässä niin sanotusti. Se tota noin, vaikka iso laiva onkin kyseessä, niin kyllä siihenkin aallot koskee. Tai heilauttaa. Siellä saa kippari olla kyllä aika tarkkana, miten niihin ohjaa. Sen verran se painopiste siinäkin heittelee, että jos ajat siihen väärin, ihan varmaan voisi onnistua kaataa koko laivaan. Mutta ei se mitään. Ei oo tota noin. Tämän hetken aihe nyt pelataan virtuaali Viking Linea. Kalastellaan, heitellään sieltä viikkarin perästä vähän virveliä, nostetaan tässä nyt kalaa. Että. Nui. Puna-ahventa 540 kiloa aivan kerrassa on mainiota. Hei, mä halusin perkaare, mitä tapahtuu? Miten mä saan... tuosta. Juu. Nui, se varmaan meni ihan ok. No, painosanalla ihan ok. Toi oli ihan ok kans. Tohonkin mä oon ihan tyytyväinen. Ja tuohon, kyllä. Sitten panen taas tää mappia. Lähdetään myymään meidän fisut ja katsotaan mikä meidän ensimmäinen saalis on ja paljon siitä sai. No mitä nyt taas? Jaha. Tää on taas jotain... Taas jotain pikkuveneitä tiellä. Hei, hetkinen. Mikä sieltä painaa kylkeä? Mä kaadun kyllä, jos toi muhu osuu. Ai. No niin, justiinsa näin. Voitko nyt viedä sen kippos vaikka perkele telakalle ja romuttaa se? Jumalauta, mikä jätki. Ei edes viittinyt tehdä minkäännäköistä korjausliikettä. Paino vaan pää. No kyllä se pikkunen veden varmaan väistää. Jaha, ai en vieläkään vaan. No ei onneksi mennyt kuin 3%. Tai tullut kuin 3% vahingoittumista. Että pärjää varmasti tämän asian kanssa. Jesus, tää on kaunis tää peli. Niinku oikeesti. Tää on ihan todella kaunis. Todella kaunis. Mä tiedän, ei oo mikään maksettu hypetys tämä, mutta ihan oikeasti. Mä tykkään nimenomaan just tämmöisistä peleistä. Ja niin kuin mä sanoin silloin ihan ensimmäisessäkin videossa, että kaikki simulaatiopelit on mulla. Nimenomaan se kategoria, mistä mä tykkään. Tuo laiva meinas jäädä mun tielle. Onneksi ei jäänyt. Niin tosiaan kaikki simuli. Just niin. Kuis sulla simuloi. Kaikki simulaatiot on mulle herkkuu. Musta on makeita tehdä tämmösiä. Siinä missä esimerkiksi My Summer Car, niin se tota no, niin siis saa itse tehdä. Et se ei oo niinku semmoista tosi vaikea selittää mitä mä haen, mut siis semmoista niinku ohjattua tai sellaista, että sä liikut tyyli vaan näppäimistöllä ja painat hiirellä, niin kaikki on niinku periaatteessa siinä. Mut sitten ei oo niinku tämmösiä just, että sä heität verkot veteen ja nostat ne ja perkaat ne. Kaikki tommonen niinku ns. Muu siihen liittyvä, niin se on niinku, mikä herättää mun mielenkiinnon. Meniköhän vähän jaaritteluksi taas vähän mennä. Mutta joo, käydään myymässä nää fisut pois. Mulla on 2500 kiloa, herran jumala mikä mälli kala. Toisaalta en tiedä minkä kokoinen tää kylä voi olla, että toi on ruokkii vaan yhden perheen. Yhden perheen tota noin. Kalatarpeet. Mitä mä saisin tästä heitetty jotenkin fiksusti uukkarin? Näköjään menee, koska tää on niin pieni tää mun botski.
että ei tässä ollut mitään ongelmaa. Ja tota, yhdäs veto pois päältä ja telakoidaan, kyllä. 100 kiloa turskaa, koljaa 350 melkeinpä, 416 kiloa turskaa ja 1500, tämä on erittäin hyvä, 1500 kiloa puna-ahventa. Mä saan niistä 33 tonnia, herran jumala, ihan hirveä väliraha. Ennen kuin mä lopetan tän jakson tähän, niin mä haluan nähdä, että jos mä menen kylään, pankkibaari, aluspalvelut. Aha, jos ajaa itsensä bensasta tyhjäksi, niin hinaus on mahdollinen. Mitä mä haluun? Ai nostokoukkuja, nice. Erikokoista veitsiä, parempaa perkausta. Toi on muuten ensimmäinen, mihin mä haluan varmaan panostaa. Monokulaari, siis vanha piraattilaivojen tommoset kunnon kaukoputket. Aika hauska. Päivityksiä, niin aivan, mä saan nostettua ruuman vetoisuutta. Moottori lisää jerkkua, tutkaa. Ja kalastuskauden kiintiötä voi ilmeisesti nostaa. Nice. Valoheittimiä. En mä halua valoheittimiä, mutta mä halusin alukset. Mikä on? Björje. Se me omistetaan nyt. Sitten on joku jatsi. Mitä hittoa? Aluksen hinta, joo. Aluksen pituus, aluksen paino. Maksimi kiintiö per vuosi 1110 kiloa. Eiku siis 110 000 kiloa. Tässä on sama. Tässä on heppoja tässä uudessa 50. Tässä on 15. Huippunopeus 7 solmuun. Tässä on 12. Vaadittu... Ai niin, tässä on sertifikaatteja. Aivan, mun pitää kalastaa näillä huonoilla tota noin, ennen kuin mä saan tota noin, uudet sertifikaatit. Ja sillä mä saan oikeuden ostaa sitten ne uusia veneet. Nice. Joo, joo, joo. All right. Krummis kiittää ja kuittaa tässä kohtaa ja toivottavasti video miellytti. Paina tykkää nappulaa, tilaa kanava, paina ne ilmoitukset päälle, niin sä saat joka päivä ja jos et joka päivä, niin vähintään joka viikko monta kertaa ilmoituksen mun kanavalta, että olen uploadannut uuden video. Juu, ei siinä. Me tapaamme toisemme taas seuraavan kerran seuraavassa videossa, joten kiitos ja hei hei!